Jukka Peltola, Lukko on pistänyt meidät ahtaalle, mutta nothing is over. Kaikki on vielä auki. No ei todellakaan mikään ohitteja. Meillä on ainoastaan tää ilta tähtäimessä. Niin, vaikka tosiaan 3-1 sarja on, niin ne on ollut niin tiukkoja pelejä ja maalin pomppuja, niin varmasti on joukkoilla kova usko ja halu kääntää tää sarja ja ottaa Lucky Bouncet itselleen. Luotto ja usko on todella kova ja niin kuin sanoit itse, niin tiukkoja matseja on ollut kaikki nämä väännöt ja tänään me käännetään tää meille. Niin ja varmasti kuinka kauan siitä onkaan, kun Lukko on viimeksi ollut finaaleissa ja nyt pitäisi katkaista, mikä ikinä on helppoa, niin paineet on varmasti siellä. No ei meidän kannata niitä paineita miettiä, niitä on tässä lajissa ollut aina, mutta niin kuin sanoin, niin tää kääntyy tänään meille. Niin jo, kuinka koville sä ottanut, kun 3 tiukkaa peliä, mutta sitten on kuitenkin kaikki on kääntynyt yhdellä maalla kaverille, vai onko se nimenomaan lisännyt semmoista pientä sisua ja kiukkua, että tuleviin koitoksiin? No sitä se nimenomaan lisää, ja niin kuin sanoit, kun ne on niin tiukkoja vääntöjä, niin ne voi kääntyä meille, ja tuleekin kääntyä meille tässä. Me tehdään vaan enemmän, paremmin vaan niitä hommia, mitä ollaan koko ajan tehty, ja mennään vielä enemmän kohti maalia, niin otetaan niitä kaikki aseet pois. Joo, tänään tosiaan perjantai-ilta, ja varmasti mukavasti väkeä saapumassa tänne kotihalliin, niin nyt ei voi himmata. Ei voi himmata, varmasti on paljon tapparalaisia tulossa, ei muuta kuin täys höyry päällä. Ja varmasti tuo viime peli näytti, että suoraviivaisuutta kannattaa vielä lisätä, koska sieltä näitä maaleja tuli nyt Raumallakin. Nimenomaan, sitä pitää lisätä ja enemmän vaan kuten. Mitä nämä aikaisemmat pelit on opettanut? Varmasti sen, että oman maali edessä saa olla tosi tarkkana, sieltä Lukko on nyt 3 kertaa ratkaissut. No siellä pitää olla tarkkana, mutta enemmän ehkä semmoista on opettanut, että kyllä toi 60 minuuttia täytyy olla aika terve tossa. Tähänkö semmoinen sopimusjuki, että tänään pistetään sitten semmoinen sirkus päälle hakamettaessa, että huomenna aletaan varailemaan fanimatkoja Raumalla? Ne voitte varata jo. Kiitos. Kiitos.